Kaikki työtapaturmat on vältettävissä. Yhteisenä tavoitteena on jokaisen työntekijän pääsy työpäivän jälkeen turvallisesti ja terveenä kotiin. Avainasemassa työturvallisuuden johtamisessa on yrityksen johto, joka luo pelisäännöt ja riittävät resurssit työturvallisuuden edistämiseksi ja ylläpitämiseksi. Työturvallisuus kuuluu kaikille ja jokaisella työpaikan jäsenellä on vastuu turvallisuudesta yhteisellä työpaikalla. Yksi tärkeimmistä työturvallisuuden perusasioista on kunnollinen perehdyttäminen ja työnopastus. Näin jokainen työntekijä ensimmäisestä työpäivästä lähtien oppii oikean ja turvallisen tavan työskennellä tehtävissään ja työympäristössään. Kumiteollisuuden koneet ovat toiminnaltaan moninaisia ja poikkeavat tyypillisistä teollisuuden koneista. Siksi niiden turvalliseen käyttöön tulee kiinnittää perehdytyksessä ja työssä erityisesti huomiota. Esihenkilöiden on varmistettava, että perehdyttämisohjelmat toteutuvat suunnitelmien mukaisesti, sekä valvottava niiden tehokkuutta että järjestettävä tarvittaessa uudelleen perehdytys. Työturvallisuuslaki velvoittaa työnantajaa selvittämään työpaikalla esiintyvät vaarat ja poistamaan ne. Jos vaaroja ei voida poistaa, tulee riskejä arvioimalla selvittää niiden merkitys työntekijöiden terveydelle ja turvallisuudelle sekä minimoida havaitut riskit. Vaarojen ennakointi edesauttaa tapaturmien välttämistä. Työpaikalla jokaisella on vastuu ilmoittaa havaituista vaaroista ja pyrkiä ennaltaehkäisemään niitä omalla toiminnallaan. Kumiteollisuudessa työympäristö, työn luonne sekä esimerkiksi vuorotyön tekeminen ovat asioita, jotka kaikki vaikuttavat työturvallisuuteen ja työhyvinvointiin. Jokaisen työntekijän vastuulla on oikeaoppisten, ergonomisten ja turvallisten työtapojen ylläpitäminen sekä omasta hyvinvoinnistaan huolehtiminen niin työssä kuin vapaa-ajalla. Hyvä siisteys ja järjestys vähentävät työpisteillä ja kulkuväylillä tapahtuvia kompastumisia ja kaatumisia sekä parantavat viihtymistä työssä. Työvälineiden oikea sijoittelu helpottaa myös työn tekemistä. 5S-siisteysindeksi on hyvä työkalu siisteyden seurantaan. Työnantajan tulee ehkäistä työpaikalla syntyvää käry- ja meluhaittaa teknisin ratkaisuin. Työntekijän tulee kuitenkin aina käyttää tarvittavia suojaimia, kun työtehtävä ja ohjeistus tai tilanne niitä vaatii. Kumia käsiteltäessä koneiden ja kumimassan sekä tuotteiden lämpötilat ovat usein korkeat. Palovammojen välttämiseksi konesuojaus, asianmukainen suojavaatetus ja ensiapuvälineet palovammojen varalta auttavat vaaraa vastaan. Kumin käsittelyssä käytetään myös erilaisia veitsiä, leikkureita ja saksia. Teräviä asioita käsiteltäessä oikean työmenetelmän sekä viiltosuojahanskojen käyttäminen on merkittävä tapaturman torjuntakeino. Myös työvälineiden hyvästä terävyysasteesta huolehtiminen auttaa työnteossa ja työturvallisuudessa. Tehtaissa liikkuu paljon kulkuneuvoja. Sisäiselle liikenteelle varattuja väyliä ylittäessä tuleekin olla erityisen varovainen. Sininen valo on visuaalinen varoitusjärjestelmä, joka varoittaa trukin lähestymisestä. Kuljettajalla on oltava trukin käyttöön työnantajan antama kirjallinen lupa. Työnantajan on varmistettava, että kuljettajalla on riittävät kyvyt ja taidot trukin käyttämiseen. Korjaus- ja huoltotyöt tapahtuvat useasti poikkeustilanteissa ja tällöin on turvallisuuden kannalta tärkeää arvioida ennalta mahdollisimman tarkasti työtehtävässä ilmenevät vaaratekijät. Kunnossapitotyöt vaativat erityistä ammattitaitoa. Työhyvinvoinnin edistäminen on johdon ja koko työyhteisön yhteistyötä. Kulmakivinä yksilön hyvinvoinnille ovat riittävä lepo, rentoutuminen vapaa-ajalla ja henkisesti palkitseva, terveellinen työ. Työhyvinvoinnin kehittämisessä on hyvä käyttää tarpeen mukaan ulkopuolisia asiantuntijoita, joita esimerkiksi työterveyshuolto tarjoaa. Työpisteen kehittämisessä ja parantamisessa on tärkeää huomioida ergonomiatekijät jo suunnitteluvaiheessa. Fyysisessä ja kuormittavassa työssä on tärkeää tehdä työliikkeet ergonomisesti oikein ja käyttää niihin tarkoitettuja apuvälineitä. Oikeiden työmenetelmien ja ergonomian huomiointi, taukojumpat ja työnkierto auttavat ehkäisemään tapaturmia sekä tuki- ja liikuntaelinsairauksia.